Hei, mä oon Katja Törmänen, kirjailija ja irtipäästämisen kouluttaja. Irtipäästämisen koulutuksissa mä käytän sellaista kuin Sedona-metodi, joka on yksinkertainen, nopeasti opittava, mutta tosi tehokas ja äärimmäisen monipuolinen irtipäästämisen menetelmä. Se opettaa, että miten päästetään irti kielteisistä tunteista, ajatuksista, odotuksista, uskomuksista ja niin edelleen. Ja vaikka sinällään irtipäästämiseen ei tarvita mitään metodia, koska se on taito, joka meillä kaikilla on jo, kun me tänne synnytään, niin usein sen arjen, kiireen ja stressin paineissa ja keskellä tuntuu niin kuin se taito olisi, jos nyt ei ihan kokonaan hukassa, niin ainakin niin kuin se olisi hieman ruosteessa. Ja silloin on tosi hyvä, jos on joku tällainen työkalupakki, niin kuin se Sedona-metodi, josta voi ammentaa apuja ja menetelmiä. Maailmalla Sedona-metodia on käytetty 50 vuotta. Mä oon itse opiskellut ja harjoittanut tiiviisti tätä metodia 10 vuotta. Ja Suomessa tätä ei ole tunnettu aikaisemmin, mutta mä olen kirjoittanut alkuvuodesta 2023 ilmestyi tämä kirja, Irtipäästämisen ilo, eroon tunnekuohuista Sedona-metodin avulla. Ja sen lisäksi pidän tästä nyt koulutuksia. No, mitä hyötyä Sedona-metodista on työhyvinvoinnille? Paljonkin.